reissu oli tosi hyvät välineet. Siellä oli Roguein tukki ja se merimieskin niin oli tosi hyviä vermeitä, että oli mukava niitten kanssa tehdä. Mitä tulee siihen CrossFit-treeniin, niin olihan se ihan perseestä 8 minuuttia semmoista vääntöä, niin onhan se aika raskasta ja yllättävän nopeasti tuli se seinä sitten vastaan, että ehkä jos olisi ajoittanut tai tasaisemmin pitänyt niitä suorituksia yllä, olisi parempaan tulokseen päässyt, mutta itse olen aika tyytyväinen siihen, mitä mä sain 119. It's not bad for a fat ass. Niin, ihan jees. Vittu taas mä ihan päin vittu. Tää oli ehkä huono ajatus, että mä ajan ja kerron ajatuksia samalla, mutta tehdään tämmönen kiertoajelu. Sama tässä on Herttoniemen kettoa ja tuolla on joku parturikampaamo. Pitäis käydä parturillakin. Käännetään tästä vaikka oikealle, koska suuntaan kuitenkin sama. Niin, yllättävän hyvin palautui eilisen kisastakin, että vaikka se ei nyt mikään raskas ollutkaan ja lajejakin vaan 3, niin ihan jees. Vähän jännityksellä nyt odotan, miten toi selkä tykkää tästä CrossFit-treenistä, että meneekö selkä niin junttura, että seuraavan viikon treenit menee sitten vähän penkin alle. Mutta en mä usko, että syö hyvin, lepää hyvin, kevyttä liikuntaa vielä tälle päivälle, kävelylenkkiä, tärytystä sillä tärytin laitteella ja kyllä mä uskon, että hyvin palautuu, että vaikka huomenna alun perin mun piti se oma mave-treeni tehdä tohon vielä samaa syssyyn, mutta onneksi en sit tehnyt, että olisi varmaan ihan mennyt paikat paskaksi, että ja ajatuksena tietenkin oli siinä CrossFit-treenissä kuitenkin pitää ihan järkevinä ne toistot. Onneksi sinä, Antero, olit siinä vähän spottaamassa, ettei mennyt ihan kissan selälle, paitsi ne viimeiset 12 siinä, niin ne oli vähän semmoista kumempaa nostamista. Mennään tuonne laajassa. Saanko edes mennä sinne? Että tämmöstä. Mutta nyt mä keskityn ajamiseen, koska selkeästi ei pysty kahta asiaa tehdä samaan aikaan. Ei kato, tossa liikenneympärä, mennään siitä. Eli Paavo kiittää ja kuittaa ja teillä eteenpäin. Seuraavat kisat Pori 27.4. I don't know, I don't care. Facebookissa se selviää. Nytkö? Okei, joo. Lopuksi vielä iso kiitos Kaisalle ja Tapiolle vieraanvaraisuudesta ja tekniikkaopettelun. Näytti meille vähän kippileukojen salaisuuksia. Yllättävän vaikea liike, että käsitys siitäkin muuttui, että ei se ihan vaan semmoista heilumista ole, että mitä se varmastikin näyttää monissakin CrossFit-videossa, mutta jees, paljon jäi tästä taas käteen, että voi itsekin soveltaa omiin treeneihin, että tällä tavalla, että mitään vähän aikaa samanlaista treeniä en tule tekemään, se on varma, mutta mikä ettei, että kerran kuukaudessa, kerran 2 kuukaudessa taas lähtee tekemään tai ihan erilaista, että mihin on tottunut, että vähän pois sitä omasta mukavuusalueelta. Yes. Mutta näin. Next time.